Paavo PP:ltä Teri. No niin, nyt on kesä tullut ja kärpäset ja olisi monella varmaan talvijäljiltä on postilaatikot vinksi vonksi. Me tultiin tänne Lapualle katsomaan, täällä on hienoin ehkä postilaatikot, eli ne kukat vielä puuttuu, mutta niin ei siitä välitetä. Elikkä meillähän on Suomen kattavin postilaatikkovalikoima. Meillä löytyy pakettipostilaatikkoa ja ihan normipostilaatikkoa, löytyy telineitä sisälle, ulos, kaikkia. Tässä nähdään, että on tehty tällainen, meillä on nämä asennuslevyt, niitä voi jatkaa vaikka kuinka pitkiä. Tässä on tehty nyt puutolpilla ja sitten löytyy asennuslevyt myös maahan, millä saa sen perustamisen, että jos maasto on kivinen ja muuta, niin se on helppo perustaa. Ja tosiaan laatikkokokoja on monenlaista ja mallia on monenlaista, on isoa ja pientä, että kaikille löytyy se sopiva vaihtoehto, on lukolla ja ilman. Ja kysy ilman muuta itselle uudet laatikot ja nämähän tosiaan kestää sitten ilotulitteenkin, jos sattuu, että sellaista ilkivaltapuolta on, niin nämä kestää myös pikku tömpsynkin. Ei aivan heti mene niin kuin ne muoviset rikki. Osta omassa. Kiitos.